LIS Group esittää Safety Up, työturvallisuuden peruskurssi. Uusi turvallisuuskulttuurin kehityksen työkalu. Monet yritykset kamppailevat työturvallisuuden kehittämisen kanssa. Turvallisuutta on toki kehitetty, mutta henkilöstö ei toimi aina kuten ollaan suunniteltu. Turvallisuuden kehittämisessä ei päästä tasolta toiselle pelkästään yrityksen käytäntöjä tai prosesseja kehittämällä. Muutosten ja uudistusten läpivieminen sekä vakiinnuttaminen voi joskus viedä pitkänkin aikaa tai jopa epäonnistua kokonaan, koska henkilöstö kokee vanhan tavan toimia paremmaksi. Muutos on siis aiheuttanut vastarintaa. Henkilöstössä asuu suuri viisaus ja voimavara, jos saamme henkilöstön osaksi turvallisuuden kehittämistä. Jotta uudet säännöt ja muutokset saadaan vakiinnutettua käytäntöön mahdollisimman onnistuneesti, niiden täytyy perustua henkilöstön luontaiseen toimintaan ja luottamukseen. Käytännön toiminta on seurausta yksilöiden ja ryhmien välisestä kanssakäymisestä ja viestinnästä, ei säännöistä ja määräyksistä. Ryhmät muodostuvat yksilöistä ja yksilöiden toimintaa ohjaavat asenteet ja uskomukset. Jotta aitoa henkilöstön omasta toiminnasta kumpuavaa muutosta saadaan aikaan, on päästävä vaikuttamaan näihin yksilöiden uskomuksiin. Pelkästään muutoksesta kertomalla tai turvallisuusohjeita luettelemalla ei vielä saada turvallisuuskulttuuria kehitettyä, sillä näillä keinoin ei vielä vaikuteta yksilöiden uskomuksiin asiasta. Miten sitten päästään aidosti vaikuttamaan toimintaan? Muutokset on perusteltava ja järkiperäistettävä niin, ettei muutosta ymmärretä väärin tai todeta, ettei muutoksessa ole mitään järkeä. Jos muutos ei vastaa yksilön maalaisjärjen muodostamaa käsitystä asiasta, taannutaan takaisin vanhaan toimintamalliin. Yksilöt on hyvä kutsua kokoon ja yhdessä järkiperäistää sekä suunnitella muutoksia, ryhmän ulkopuolisen tahon avustamana. Safety Up-koulutus on suunniteltu yrityskohtaisesti muokattavaksi kokonaisuudeksi. Räätälöimme materiaalin edullisesti teidän tarpeitanne vastaavaksi, ja materiaali on aina helposti muokattavissa. Safety Up, työturvallisuuden peruskurssi on rakennettu työkaluksi aidon muutoksen ja turvallisuuskulttuurin jalkauttamiseen. Se on osa turvallisuuden kehittämisen tuoteperhettä. Jos haluatte nostaa turvallisuutenne uudelle tasolle, otathan yhteyttä. Tarjoamme maksuttoman kartoituspalvelun, jossa selvitämme teille parhaiten sopivat työkalut laajasta valikoimastamme.